Nätti puupino uuden vuoden kunniaksi. Ei tässä ihan laiskana ole oltu. Savotta hommia ja tuommoinen pari-kolme kuutioa puita metästä. Mutta varsinainen asia on se, että melkein räjäytin nuhvin moottorin eilen tyhmyyksissäni. Se oli roikassa tunnin puolitoista ja pikkusen sillä jo lämmin. Ja menin käynnistämään ja painoin jalkakaasua tuosta reilusti. Väänsin avaimesta ja kone pörähti käymään ja saman tien täysille kierroksille jalkakaasu jäi pohjaan. Ja jotenkin se pelästytti niin, että ei sitten sammutintakaan älynnyt saman tien vetää ja se kiekasi oikein kunnolla ja pelästyin, että tulee kiertokanki lohkon kyljestä läpi tai jotain muuta mukavaa. No onneksi se sitten vaan pörähti täysille ja saman tien rupesi hiljeneen. Ja syy on se, että tämä jalkakaasun vaijeri, olisiko sinne päässyt vesipisara tonne ja se oli jäätynyt ja nytkin kun se on kylmä, pakkasta reilusti, niin se on vähän tuommoinen tahmea palauttamaan ja tämähän kyllä palauttaa tosi jämäkästi täältä, mutta se vaijeri kahnaa sen verran vastaan, että se nyt sitten teki sen, että se jäi kiinni sinne. Täytyisi aina olla käsi sammuttimella tämmöisessä tilanteessa. Onneksi nyt ei mitään mennyt rikki, mutta nyt ratkaistaan tämä ongelma sillain, että kun tuossa akkukatolan kyljessä on tuommoinen tyhjä ruuvinpää valmiina, niin viritetään tuosta jousi tähän, lisäpalautin jousi. Ja löysinkin tämmöisen nätin jousen ja vääntelin jo tuommoisen yhden kiinnikkeen siihen. Ja sitten toinen vie tuolta kaasuvivulta, niin saadaan siihen vähän jämäkämpää palautusta. Ettei kävisi toista kertaa sillä lailla. Eli ei se varsinaisesti ole jäässä, mutta en tiedä onko siellä sitten rasva sen verran jäykkää pakkasessa vai mikä sen tekee. Että tästä se kyllä niin kuin palauttaa, mutta jos sen painaa ihan pohjaan, niin ei se nyt, no sen saa sinne näköjään jäämään. Se on ihan siinä kintaalla, että jaksaako se palauttaa. Sitten kun se lämpiää, niin ei mitään ongelmaa, mutta se on vaan tuossa kylmänä. Että olisiko se vaijerissa toi vaijerin sisällä sitten rasva jäykistyy vai onko sinne mennyt vettä vai mikä siinä on. Mutta askarellaan siihen tuommoinen lisäpalautinjousi ja katsotaan korjaa. No niin, nyt olisi tämmöinen palautinjousisysteemi. Nyt palauttaa näpäkästi. Nyt sitä kai voisi uskaltaa käynnistää. Siellä ei nyt kaasua juuri yhtään. Katsotaan kuinka käy. Ja ikä kaikki. Ensimmäinen käynnistys pakkasessa, niin kannattaa pitää toinen käsi sammuttimella, että jos tapahtuu jotain, niin saa nykästyä saman tien sammuksiin, eikä huuratettua kylmää konetta rajoitinta vasten ja ihmetellä, että mitä tapahtuu. Jatketaan tästä. Vuoden ensimmäinen nuhviajelu 15 asteen pakkasessa.
kova, että työtäänkö se tota käsikaasua pois täältä. Ei ainakaan vielä. Ei tarvitse enää kuvata.